On hea meel kinnitada teid, Niin tänään on taas, mulla on hyvä mieli vahvistaa teidät. et Jumala armus te Että olete Jumalan, tegutsenud edasi. että Jumalan rakkaudessa te toimitte. Ja se arm Ja tämä rakkaus, teeb meid võimeliseks, armo, tekee meidät mahdollistaa meissä. teeb meid võimeliseks elama selliselt, Mahdollistaa, että me voimme elää tällä tavalla. et me võime elada välja seda potentsiaali, mis Jumal on meisse pannud. Että me voimme elää ulos tätä potentiaalia, mitä Jumala on meihin asettanut. Jumal ei kutsu meid elama ainult ellujäämise nii-öelda viisil. Jumala ei ole kutsunut meidät vain, että me voisimme elää pelkästään. Jumal kutsub meid muutma seda kogukonda, seda ühiskonda, seda maad ja seda rahvast, kuhu ta meid on pannud. Jumala kutsuu meidät muuttamaan tätä yhteiskuntaa, tätä maata, tätä kansaa, mihin hän on meidät asettanut. Jumal ei kutsu meid ainult olema, Jumala ei kutsu meidät vaan olemaan, vaid ta kutsub meid järgnema tema missioonile. vaan hän kutsuu meidät seuraamaan hänen missioon. Ja kun ma mõtlen sellele, et püha vaim on koguduse elustaja, Ja kun mä ajattelen sitä, että Pyhä Henki on seurakunnan elävöittäjä, siis see, mis minu südames üles tõuseb, niin se, mikä nousee minun sydämessäni, on veendumus, on varmuus, et püha vaim että Pyhä Henki on meie kõige suurem varustus on meidän suurin varustus niin, selles maailmas. tässä maailmassa. See on kõige suurem varustus meile kui üksikisikud, Se on suurin varustus kuin mitä yksityishenkilöt. aga ka püha vaim kui koguduse ressurss Mutta Pyhä Henki kuin myös seurakunnan resurssi. elada välja Jumala antud missiooni. Elää ulospäin Jumalan antama missio. Ja te tulette olemaan minun todistajani Jeruusalemmas Jerusalemissa ja kogu Juuda ja Samaaria maal ja koko Juudeassa ja Samariassa, ning ilmamaa äärteni, aina maan ääriin saakka. ka Eesti, Myös Viro, ka Saaremaa, myös Saarenmaa, ka Kuressaare myös Kuressaare. kuulub siia hulka. Ne kuuluvat tähän joukkoon. Te saate väe, Te saatte voiman et te olete minu tunnistajad. ja te olette minun todistajani. Vahel me käsitleme püha vaimu Välillä me käsittelemme Pyhää Henkeä kui midagi, mida meie võime omada. kuin jotakin, mitä me voimme omistaa. Ja me ei mõista, Ja me emme ymmärrä, et püha vaim tahab omada meid. että Pyhä Henki haluaa omistaa meidät. Ta tahab, et me alluksime temale Hän haluaa, että me alistuisimme hänelle ja laseksime temal meid varustada. ja antaisimme hänen meidät varustaa. Et see töö, mis peab saama tehtud, Että tämä työ, mitä täytyy tehdä, saaks tehtud. se tulisi tehdyksi. Jeesus saadab püha vaimu eesmärgiga, Jeesus lähettää Pyhän Hengen ja siinä on tarkoitus, et te oleksite minu tunnistajad. että te olisitte minun todistajia. Vahel me vaatame seda kitsalt, Joskus me katsomme sitä hyvin suppeasti, et see puudutab ainult jutlustamist että se koskee vain saarnaamista ja et see puudutab ainult seda, mida pastor teeb. ja että se koskee vain sitä, mitä pastori tekee. Aga Jeesus ütleb, et te oleksite minu tunnistajad. Mutta Jeesus sanoi, että te olisitte minun todistajia. Need võimalused tunnistada Jeesust Nämä mahdollisuudet todistaa Jeesusta on väga-väga erinevad. on hyvin, hyvin erilaiset. Aga see ressurss olla tema tunnistaja Mutta tämä resurssi olla hänen on todistaja meil kõigil üks ja seesama. on meillä kaikilla yksi ja sama. Nii nagu pastor Simon just ütles, Niin kuin pastori Simon juuri sanoi. see rahu ja see rõõm pühas vaimus, Tämä rauha ja tämä ilo Pyhässä Hengessä. seal töökohas, kus sa töötad. Siellä työpaikalla, missä sinä olet töissä. Ringi on inimesed, kes ei tunne Jumalat. Ja kaikkialla on ympärillään on ihmisiä, jotka eivät tunne Jumalaa. See rahu ja rõõm sinu sees Tämä rauha ja ilo sinun võib sisälläsi olla võimsam tunnistus kui sinu sõnad. voi olla voimallisempi todistus kuin sinun sanat. See vaimu vili, tasakaal, Tämä hengen hedelmä tasapaino, enesekontroll itse hillintä võib olla võimsam tunnistus kui sinu sõnad. voi olla voimallisempi todistus kuin mitä sinun sanat. Te saate väe, Te saatte voiman ja te olete minu tunnistajad. ja te olette minun todistajia. Sina oled Jeesuse tunnistaja. Sinä olet Jeesuksen todistaja Seal, kuhu tema sinna. siellä,